Siirrytään sitten Vuodenkylän ja kunniamaininnan saajien nimeämiseen. Mä kutsun tänne 2 kylää, jotka saavat kunniamaininnan. Toinen niistä on Ruonan kylä Kuortaneelta Etelä-Pohjanmaalta. Olkaa hyvä. Toisen kunniamaininnan saa Hutalahti Joutsasta Keski-Suomesta. Olkaa hyvä. Ruonan kylä sijaitsee valtatien 66 varrella. Etäisyyttä Alavuuteen, Alajärvelle ja Lapualle on 30 kilometriä. Valintaraatio on tässäkin kylässä kiinnittänyt huomiota kyläsuunnittelun pitkäjänteisyyteen. Kyläsuunnitelmia on Ruonalla tehty vuodesta 1998 lähtien, jolloin perustettiin myös kyläyhdistys Ruonan Rinki ry. 480 asukkaan kylässä on myös maisemahoitosuunnitelma. Samoin on useita toimivia järjestöjä kyläyhdistyksen lisäksi. Ruonalla on laajaa hanketoimintaa ja useita isoja investointeja, esimerkiksi Ruona 1808 ja Sodan ja Rauman opastuskeskus. Kylässä on myynnissä olevien tonttien markkinointia ja sitä hoidetaan tonttipörssien avulla. Muita Ruonan vahvuuksia ovat omat kotisivut, laaja ohjelmapolitiikka ja tiedotustoiminta. Mukana Ruonan toiminnassa on vahvasti myös kansainvälisyys.